mutkassa, niin sanotussa remusmutkassa, johon tullaan kaasupohjassa ja erittäin tiukka jarrutus sinne. Kaikki kuljettajat ovat pikkuhiljaa valmiita. Kauden kuudes osakilpailu on valmis alkamaan. Lähtövalot syttyvät ja Kimi Räikkönen eturivissä valmiina taistelemaan uran toista voitosta. Ja kenen auto onko se nyt siellä sitten? Siellä on paljon keltaisia nyt. Kyllä, ja startti lyödään uusiksi, kyllä. Startti lyödään uusiksi, taittaa. Onko se nyt sitten Barry vai Ralf Schumacher siinä, kumpi se? Voi olla, että se tuli vistiin tuosta Ralf Föhmanin kohdalta, tuli ensimmäinen, tai siitä tuolta taaempaa, tuli ensimmäinen lippu sinne. Olisiko se ollut jopa niin kaukaa? Se näyttää aika kaukaa olevalta. Vai Villeneuve tai Ralf Schumacher? Se voi olla joku, sanotaan kuitenkin 10 huijakoilla vähän ylikeittä. Startti siis menee uusiksi ja... Ei muuta kuin autot takaisin paikoilleen ja rengaslämmittimet äkkiä paikoilleen ja auto ylös ja renkaisiin saadaan lisää lämpöä sitten. Väkisinkin tähän tulee tietysti nyt muutaman minuutin viive ja Timo tietysti heti kun saat tiedon, niin koska startti lyödään uusiksi käyntiin. Kyllä niin Ralfi ainakin näyttää siltä, että on takaisin omalla paikalla, että joku on työnnetty vai oliko se Ralfin ongelma sitten. Itse asiassa hän ei edes liikkunut siitä paikaltaan, että Ralf Schumacher oli ainoa, joka tuosta ei lähtenyt hänen edestään, sen sijaan lähti Pizzonia liikkeelle ja Pizzonia edestä puolestaan Jarno Trulli, jotka ovat siinä Ralf Schumacherin edellä, ja tässä katsotaan, se on toi Jacques Villeneuve kohdalla. Ei vaan tuolla heiluttaa muuta, joo, aivan heiluttaa. Oikein. Siellä on Cristiano Damatta, jonka auto näköjään sammuu tuonne Toyota. Hyvä näin.